Morjesta vaan ja tervetuloa uuden videon pariin. Täällä sitä ollaan valokuvauskerhon kanssa vähän Linnanmäen valokarnevaaleilla kuvailemassa timelapseja ja kaikkia makeita valokuvia. On meinaa siis niin monta kameraa mukana tällä kertaa, ettei mitään järkeä. Täytyy olla kameroita. Mitäs meillä on yhteensä varmaan 6? 6 kameraa yhteensä. Mulla kameroita messissä on 4 kappaletta. Täältä löytyy metsin pokkari, joka ottaa tällä hetkellä timelapseja. Tuolta lähtee makeesti just. Täältä löytyy myöskin uusi GoPro Hero 7, joka ottaa myöskin tuosta rinkelistä vähän. Täällä valokarnevaaleilla tulee käytyä melkein joka vuosi. Täällä on aina älyttömän kivan näköistä. Ja nyt on kerrankin tullut otettua kaikki kamerat messiin. Mulla on 2 GoProta messissä, sitten mun pokkari ja tää mun Sony-järkkäri myöskin. Tällä timelapsea on vähän nihkeä kyllä kuvata, pitäisi olla semmonen kaukolaukasin, mutta näillä kaikilla muilla mä saankin sitten kuvailtua oikein hyvin. Voi olla, että näyttää jopa vähän paremmalta, kun on vähän tämmöstä sumua täällä, niin nuo valot vähän silleen hohkaa tuota väriä. On ensimmäinen valokarnevaalipäivä, niin täällä ei ollut ihan liikaa väkeä. Voi ihan rauhassa kuvailla täällä. Tekis mieli vähän tulla jopa toisenakin iltana tänne kuvailemaan, ottamaan lisää timelapsea ja myydä kalliilla hinnalla Linnanmäelle nämä matkot. Tää oli meidän suunnitelma. Juu, tehdään hieno mainos. Mainoselokuva. Kyllä, rikastutaan tällä meidän matkulla. Sitten kun Linnanmäki näkee nämä meidän upeat timelapset, niin me tehdään sitten ensi vuoden mainos valokarnevaaleille. Näillä matkuilla. Näkyy leffateatterissa. Leffateatterissa ja telkkarissa ja joka paikassa. Ja. Ollaan kyllä oikeesti ihan älyttömän hyvään aikaan täällä, koska toi sumu näyttää niin mankeilta. I don't always shoot timelapse, but when I do, I have a thing like this. Nyt on niinku mies timelapse-missiolla. 2 GoProta ja pokkari. Toimii. Voi vähän testailla eri kameroilla eri asetuksia, että minkälaisia niistä tulee. Kyllä niinku parhaimmat timelapset varmaan tulee tällä pokkarilla kuitenkin. Jännä nähdä, että miltä näyttää nämä GoPro 7 timelapset, kun tällä saa nykyään RAW-kuvia, niin niissä on vähän enemmän säätövaraa. Mutta on tää kyllä vähän hävytön laitos tää mun viritys. Nyt Matias tonne noin veden keskelle. Otetaanko challenge? Otetaanko challenge, joo. Me vetää nopeammin. Tai kumpi kastuu vähemmän. Aivan märkä! Kenen idea? Tää oli tosi huono idea. Tää oli todella typerä juttu. Nyt mun suussa maistuu vaan kloorivesi. Montako kertaa suu osu? Ainakin 3 kertaa. Tää on aika märkä. Mitä ihmettä? No, mäkin on ihan märkä, voi ei. Muun osu kans 3 kertaa. Juu. Ainakin mun laskujen mukaan. Tasapeli. Tasapeli. Sunnuntai-iltana ja on kyllä aivan valtava ero siihen torstaihin, kun viimeksi oltiin. Täällä on todella paljon enemmän väkeä ja todella kova kuhina tällä hetkellä. Tää on ollut kyllä itselle monena vuotena semmonen kiva syksyn päätös. Kiva tulla aina käymään täällä ja valokuvailla ja monena vuonna on tullut myöskin käytyä noissa laitteissa. Tälleen viikonloppuna täällä on kyllä tosi paljon väkeä ja saa kyllä varmaan jonottaa aika paljon noihin laitteisiin myös. Aika pitkä jono. Katsotaan joku toinen ilmaisilaite. Muksu puksu hei. Jätät sä meidät siihen. Lähet itse aikuisparkkiin. Joo, todellakin. Wow! What is this? Hei, nyt kyllä. Eihän täältä nyt iso mies maannu läpi. Hän se kaa. Mulla on täällä jalusta ja reppu ja... No niin oli minulle. Ja vanhat nivelet.
Me ollaan vietetty täällä Linnanmäellä vaikka kuinka monta tuntia. Me ollaan kahtena iltana oltu täällä kuvailemassa ja oltu vaan paikallaan, seisty vaan jalustan vieressä ja vahdittu, ettei meidän jalusta kaadu ja timelapset mene pilalle. Tuos kyllä kestää aika paljon aikaa, kun tuommoisia timelapseja kuvailee. Hetkinen. Kyllä. Mikäs tää nyt on? Mihin laitteeseen sä Mikael haluat? Niin, mihin laitteeseen Mikael? Jos mentäis vaikka sinne vuoristorataan. Et sä kuule sinne pääse. Se on vähän liian hurja. Se on isommille tarkoitettu se laite. Joo. Tapaa mieli. Täällä mä isän ja pikkuveljen kanssa vähän Linnanmäellä. Nyt on kamerat repussa ja ollaan kuvattu kyllä niin makeita timelapseja, ettei mitään järkeä. Kyllä on ihme, jos ei ensi vuoden mainosta kuvata. Eikö näin? No joo, katsotaan nyt mitä noista tulee. Katsotaan nyt. Ei toi kyllä mitään helppoa hommaa oo. Pitää vähän testailla ja monia eri asetuksia, mitä pitää ottaa huomioon ja valotusaikoja ja sun muuta. Nuo laitteet pyörii aika paljon ja välillä on vaikea löytää semmoista täydellistä asetusta noille timelapseille ja osa noista laitteista on tosi kirkkaita ja sitten täällä on myöskin paljon tämmösiä hämäriä kohtia, niin on aika isot tommoset niinku valotuserot. Nyt mennään vielä kokeilemaan, jos me saatais vähän popparia. Täällä on ollut niin hyvä tuoksu koko illan, ettei mitään järkeä. Kunnon tommosia voinhajusia ja makusia poppareita tuolta. Onko nyt hyvä olla? Mä olen niin onnellinen. Tää on vähän hankalaa tää kuvaaminen ja blogaaminen samaan aikaan. Kootaan popparit maassa. Nyt sulla on popparit uudessa. Eihän mä kaksi päivää riittänyt mihinkään. Uudestaan. Tänne pitäisi tulla oikeesti viikko hukkeen. No juu. Et jos haluais saada kaikki makeimmat niinku timelapse-klipit taltioitua. Juu, ja pitäis kyllä vähän suunnitella kans, et mitä niinku kuvaa. Niin, se on totta. Me tultiin tänne vähän räiskimään sinne sun tänne, mitä sattuu. Kyllä tekis mieli tulla vielä tänne silleen, että tulee vähän pelailemaan ja käymään noissa laitteissa. Nyt tuli vihdoin kuvattua oikein huolella täällä. Käytyä tuolla Linnanmäen malokarnevaaleilla vielä kolmannenkin kerran. Kävin silloin myöskin laitteissa hieman vierailemassa. Oli kyllä erittäin hauskaa. Aika pitkät jonot tuolla sitten on. Jos haluaa tuolla valokarnevaaleilla käydä laitteissa, niin silloin kannattaa ehdottomasti käydä heti ekana päivänä, kun se aukeaa. Silloin siellä oli paljon vähemmän väkeä ja pääsi tosi hyvin laitteisiin. Etenkin silloin vikana päivänä, kun siellä on se lopetusseremonia, niin siellä on todella paljon väkeä ja siellä on jopa vähän hankala liikkua, kun siellä on ihan valtava ihmismassa, mutta yleensä ne on ollut aika makeita ne lopetusshowt siellä ja siellä on joku hyvä artisti myöskin soittamassa musiikkia ja sitten joku ilotulitus tai valoshow. Innostuin hommaamaan tälle mun järkkärillekin tämmösen kaukolaukasimen, niin nyt saa tälläkin oikein rap-kuvina otettua timelapseen. Tuolla mun pokkarilla saa erittäin hyvää timelapseen myöskin, mutta sillä sovelluksella, mikä siinä kamerassa on, niin ei saa rap-kuvia, vaan pelkkiä JPEG-kuvia, joten tää itse asiassa toimii myöskin tuon pokkarin kanssa, että saa just kuvattua ravina ja sitten käsittelee ne kaikki kuvat Lightroomissa, niin saa kyllä tosi makeita videoita ja valokuvia aikaan. Otin tuolla Linnanmäellä myöskin GoProlla timelapseen, mutta se vaatii kyllä aika paljon enemmän säätöä. Tuolla uudella GoProlla saa RAV-kuvina otettua timelapseen, mutta pitäisi olla ehkä vähän enemmän niissä säädöissä varaa, että saisi hyviä tuloksia. Aika paljon noihin GoProlla otettuihin klippeihin tuli semmoista kohinaa. Tässä videossa oli myöskin pari Matiaksen kuvaamaa timelapsea ja hänen kanavansa löytyy tuolta videon kuvauksesta. Käykää ihmeessä tsekkaamassa ja ei kai tässä muuta. Tchau! Moro!